No niin, morjesta vaan kaikille. No äänitellään jälkeenpäin puhetta tälle videolle ja tässä videossa aiheena on 150 öljyn vaihe. Vaihdellaan tuo moottorin öljyt ja sitten peräpäähän kanssa. Ja perässä on vaihteita, joihin pitää olla saman ropun suorattimien takana. Siinä on kaksi suorattimia. Tikusta katto tähän öljyt ja yhdestä lisätään sitten. Tässä ei ole vielä vaihteistoa erikseen. Tuo se estimaatin moottorista öljyt valumahan ja tässä vaiheessa otetaan kiinni tuolta perästä. Ja ennen tätä tiputusta mä ajoin koneen tuossa pihalla lämpimäksi ja sitten juoksu öljy vähän paremmin, kun se on notkin ja lämmin. Tosiaan, tämähän nyt on jo 18 vuotta vanha kone ja aivan hyvässä kunnossa on pysynyt ja ollut ainakin meidän aikana, kun on asiallisesti tehty huollot. Se on tärkeää, että nämä huollot tehdään ohjeiden mukaisesti ja mieluummin aina vähän useamminkin. Riippuen tietysti vähän koneen käytöstä ja monesta asiasta, mutta moottoriin vaihdetaan alle 200 tunnin välein meillä öljyt ja aina joka toinen kerta suoratiin. Perähän 1000-2000 välein taitaa olla sellainen perusvaihtoväli. Sitten tuo perässä on tosiaan kaksi suoratinta, mitä mä otankin tällä hetkellä tässä videolla irti. Ne on vähän vaikeas paikkaa, mutta meikäläinen pienenä ihmisenä pääsee kyllä tuota taksilan alakautta tuota niin toiselle suorattimelle ja yläkautta toisen. Tässä katsotaankin, että vanhat suorattimet on varmasti samanlaiset kuin uudet. Ja sitten mä kastelen nuo tiivisteet tuota niin öljyllä jo tässä vaiheessa. On hyvä ja helppo laittaa tuonne minne oikealle raiteelle. Pysyy parempana. Ja kiinnittyy paremmin sitten koneeseen. Hyvähän olisi suoratin täyttää jo valmiiksi tässä laittovaiheessa, mutta tuolla kun ne suorattimet on vinossa, niin se on aivan turha täyttää suoratinta, että se tulisi kaikki öljy pihalle sieltä tässä laittovaiheessa. Tässä mä sitten laitankin tuota alempaa suoratinta jo takaisin. Ja mä vähän tuolla suoratin avaamella joudun kiristää laitan sitä. Laitan aivan käsikireyteen tuolla tänne. Tuolla asennus niin oli niin vaikea käsin yrittää kiristää suoratinta, niin mä päätin vetää avaamalla sellaisen, ellei käsikireyteen sen. Mitä suorattimet tavataan aina laittaa, ettei ei mikään apinamomentti. Sitten sieltä vie yläkautta tosiaan tuo yläsuoratinkin paikallensa. Sen jälkeen tuolta peräpäästä korkki auki ja veivillä vai veivattiin riittävästi öljyä. Ei tarvinnut mitään kannurallia harjastella. Saatiin tuolla tyylillä. Tietysti piti vähän silmämääräisesti muutaman kerran tikkuun katsoa, että kuinkahan täynnä se on. Että menee minuun ja maksimin väliin. Tässä mä laittelen tuon ropun takaisin moottoriin kiinni. Tietysti perähän laitin jo aiemminkin, mutta sitä ei tullut kuvattua. Koski avaamella vähän käsikirjoiteen, mutta ei liikaa hakata. Sitten moottoriin mä lisäsin kannulla öljyt. Muistatko paljonko tänne moottoriin meni öljyä? Mä vaihdoin etuperähän ja etunapoihinkin öljyt jo aiemmin ennen tämän videon kuvaamista. Tämä on nyt täysin huollettu öljyjen osalta ja valmiina kesän koetuksiin. Ja paskinen, kun etukuormaa jäi alahakku. Peräilyt vaihtui. Joo,
Tosiaan moottoriöljyn suodatinta en nyt vaihtanut, että vaihdetaan se vain joka toinen kerta. Kirjata vain suodattimen kylkeen uudet tunnit, että koska on öljyt vaihdettu, niin tietää. Tietää laskia, etenkin sellaisen kansion nyt näitä koneita varten, mihinkä saa merkata kaikki huollot. Pysyy vähän paremmin kartalla. Aina johonkin suodattimen kylkeen tai teipillä vaihdettiin. Selvä vihko. Tässä vielä vaihdettiin yhdessä tuota niin polttoaineen suoratinkin. Se oli melko vanhan näköinen suoratin ja meidän aikana sitä ei ollut vaihdettukaan, että vanha omistaja oli vaihtanut, mutta me ei olla aiemmin vaihdettu. Päätettiin sekin vaihtaa samojen huoltojen yhteydessä. Se oli kyllä siellä melkoisen lujas, että piti avaamella tosiaan aukaa sitä niin kuin kuvasta näkyviin. Sitten vain putsattiin hyvin ja tarkistettiin sekin, että onko suoratin samanlainen. Tuokin olisi hyvä täyttää polttoaineella, mutta kun tässä on tuo sähköinen siirtopumppu, täytettiin se sillä systeemillä vain sitten ja sen jälkeen ilmausruuvi auki ja päästettiin vielä ilmat pihalle ja sitten vain kone käyntiin, lähti hienosti. Täytyy 140 vaihtaa polttoaineessa. Mutta tämä video alkaa olla on tässä ja siinä vähän präiskättekin, kun oli korkki liikaakin auki ilmausvaiheessa. Vähän vähempi auki. No, mutta tosiaan, kiitoksia jos katsoit videon tänne asti ja muista on tilata kanava ja tykätä tästä videosta, niin nähdään taas ensi videoiden merkeissä. Se on siihen asti, morjens! No nyt oli ainakin idea. Tuli vähän ilmaa vielä. Pitääkö laittaa vielä? Okei. Okay.